Moro ja tervetuloa uuden videon pariin. Täällä Pirkkalassa Tepoilin pihassa on tämmönen pizza, eli tämmönen pizza-automaatti, josta pitäisi tulla 3 minuutissa valmis pizza. Näitähän on aika monet tubettajat testannut, joten testataan mekin. Tämmönen ensimmäinen oli muistaakseni jossain Kauniaisissa tai jossain siellä Keravalla, jossain siellä päin, mutta nykyään näitä on itse asiassa jo noin 20 Suomessa ympäriinsä, että kyllä tämä on niin aika yleinen sillä lailla on, ei ole enää vaan muutamaa. Kokeillaan minkälainen tämä on. Mun vaimo on vegaani, joten otetaan vegaanipizza. Täältä saa vegaanista pizzaa myös, joten kokeillaan ottaa semmonen. Ja ei syödä taaskaan autossa eikä paikan päällä, otetaan kotiin mukaan ja maistellaan minkälaista tästä tulee. Nää ei pitäisi olla niin sanottuja pakastepizzoja, eli nämä on ilmeisesti tosiaan roudaa joka yö tänne niin kuin valmiin taikinan. Ja sitten täytteet vaan rivotellaan sen taikinan päälle. Tämä pitäisi olla niin kuin siinä mielessä ihan hyvä ja vähän semmoinen artesaanipizza maininkin jopa. Lähdetään katsomaan. Varoitus, laatikot voivat olla kuumia. Okei. Tässähän on monta asiaa, mikä nyt kiinnostaa. Meikäinen IT-alan ihmisenä, niin mua kiinnostaa erityisesti tämä käyttöliittymä, että onko tämä helppo käyttää, minkälainen tämä on. Oho, täällä on ihan komea. Mikä näistä muuten oli sitten se? Gluten-free on tuolla. Tuo. Werner Delight. Okei. Vegaanijuustoa. Werneri kebabia. Sehän on tosiaan vegaani. Se sitten on kaiken näköistä ja punainen tapas. Kylmänä 12 euroa, lämpimänä 12,5. Okei. Okay. Wöneri. Pizza lämpimänä. Sit se tuli tonne. Hyväksy. Ja sit saa laittaa alennuskoodia tai jatkaa. Pizzan asiakaskoilla saat ostettua, saat 9 ostetun pizzan jälkeen seuraavan ilmaiseksi. Haluatko saada? En mä nyt. Eiköhän tää kerta riitä maksamaan. Seuraa maksupäätteen ohjeita. Okei. Okay. Syötä kortti. Olis tuolla ollut lähimaksukin tossa alempana. Tapahtuma ok. Ota kortti. Pizza, tilauksesi onnistui. Pizzaasi valmistellaan. Haluatko kuitin? En mä tarvi. Haluatko vastata muutamaan kysymykseen? Eikä ole vaan vaihtoehtona pelkkä. Kyllä. Hei, tuolla muuten menee tuommoinen statusbaari, että koska se on. Okei. Okay. Oletko jo tutustunut pizzoihin? Tämä on ensimmäinen kertani. Mikä on postinumerosi? Jos haluat tekstiviestillä, no en mä halua. What? Nyt kuulutat jotenkin ääntä kuulutuolla sisällä. No painan vaan hyväksyä. Niin, jätetään pois. No. Kiitos ajastasi. Oho, onpas. Onpas komeet grafiikat. Nyt siellä alettiin leipoa. Joo, niin mä oon ymmärtänyt, että näihin tosiaan tuodaan noit, ainakin toi taikina, ellei koko pizzat, niin tuodaan niin kuin joka yö näihin koneisiin. Että ne on niin kuin oikeasti pitäisi olla hyviä, eikä ole vaan mitään pakasteita. Sieltä kai se sitten tulee, joo. Toi statusbaari voisi olla ehkä vähän, no kamerassa itse asiassa näyttää paremmalta kuin livenä, että se on ehkä vähän huomaamaton tossa, että se voisi olla selkeämpikin. Komeet on grafiikat. Täällä rupes tuoksumaan pizza. A few moments later. Nyt ollaan sitten täällä kotona ja tältä näyttää tosiaan vegaaninen pizzan. Tuolla on muuten tuommoinen puuveitsi näköjään. Joo. Pizzan vegaaninen pizza. Tää oli siis 12,5 €. Eli oikeastaan aika samoja summia, mitä nyt pizzerioissakin on. Tässä on nämä reunat on yllättävän paksut ja niinku, no paksut. Mutta tää ehti vähän tässä varmaan vähän niinku kylmä. On tää aika
Pohja nyt ei ainakaan mikään. Vähän jotenkin vaikea olosta leikata tää. Mistä on ihan hyvä. Pitää antaa ton vaimon. Se tuntee nää vegaaniruvat paremmin ja antaa sen tota kokeilla. Se tuntee nää vegaanijutut paremmin. Mulle tää kyllä kelpaa. Tää on nyt mielenkiintoinen kyllä toi fitsa-automaatti nyt sillä lailla, että... Tää on tämmöstä aika on kova kyllä toi. Kokeile sä, kun tunnet nää vegaanituotteet paremmin, niin... Olisiko se pitänyt kuitenkin sitten heti siellä syödä, koska tää... niin. On kyllä todella kovaa. Jestas. Tää on jotenkin nyt ihan sikakovaa toi. Mutta tää maku on mun mielestä kyllä ihan hyvä. Mutta on ihan hyvää toi Wöhner-kebappikin. Ja kyllähän tässä nyt niinku vähän sellaista mietityttää nyt se, että mennään ostamaan sitten tämän kokoon. Tämä on kuitenkin vähän pienempi kuin pizzerioiden pizzat. Ja sama hinta. Niin miksi sitten ostaisi ennemmin tosta kuin tavallista pizzeriasta? Tämän vegaanisen pizzan kanssa siinä voi olla sillä lailla järkeä, että kun tavallisista pizzerioista nyt monesti ei saa, ei niillä ei ole vegaanista vaihtoehtoa, esimerkiksi missä on vegaanijuustoa, ainakaan ymmärtääkseni. Ehkä jos haluaisi vielä yöllä pizzaa. Niin, se on yhä hyvä pointti. Se on 24/7 auki. Ei tämä huono ole, mutta tämä reuna on aivan liian kova. Ei tätä pysty syömään tätä reunaa ollenkaan. Vähän tommonen on kyllä toi. Vähän tommonen kova tää on, mutta. 4/5 on kyllä liikaa tälle. Eikö se ole ihan hyvä silti? Siis kuitenkin niin kuin maku on ihan kohtuu. Maku on hyvä. Niin, maku on ihan ok. Mutta onko 4/5 kuitenkin sitten liikaa? Mä sanoisin 3.5/5. Mä annan saman. 3.5/5. Tää on ihmeellisen kova. Meniköhän se, olisiko se ollut pitänyt heti kuitenkin syödä sitten siellä? Se olisi ehkä ollut järkeä. Se olisi varmaan tuossa matkalla. Maku on parempi. Ehkä reunoista meni yksi piste kyllä. On ihan kova. Mutta on tää parempi kuin niinku pakastepizza tonne. Kyllä tässä niinku selkeästi on enemmän yritystä kuin pakastepizzoissa. Että. Musta, mä en tiedä voiko näin sanoa, varsinkaan sun videolla. Mutta mun mielestä on parempi kuin vaikka kotipizza. Meinaako? Niin mehän ollaan käyty syömässä kotipizza, vegaanipizza. Tää on muuten parempi kuin se oli. Totta. Ei mitään. Me jäädään syömään 3.5/5. Käykää kokeilemassa Fitsan pizza-automaattia. A few moments later. No niin, täällä ollaan tässä vaiheessa ja... Kyllä tähän toi syödyksi tuli yllättävän nopeastikin jopa. Toi maku oli hyvä. Maku oli oikein hyvä. Parempi kuin kotipizzassa, kun me käytiin vegaanipizza syömässä. Kyllä toi oli ihan selvästi parempi. Täytteitä oli riittävästi, niitä oli oikeastaan vähän jopa enemmän, mitä etukäteen ajatteli. Pohja oli vähän liian sitkeä, varsinkin noi kovat, paksut reunat. Niin. Nää on ihan tämmösiä kop. Et en tiedä, kuivahtiko se vähän tuossa, kun me tultiin tänne kotiin, että olisiko se pitänyt kuitenkin heti sitten syödä. Varmaan vähän kuivatti, mutta ne oli niinku liian kovia. Tässä nyt tietysti ihan joutuu miettimään, että vertaa sitten, että saman rahan laittaisi niinku tavalliseen pizzeriaan. Niin. Mutta tosiaan toi 24/7 auki, se on tietysti yksi pointti, kyllä. Oleellisin kysymys tässä kai sitten lienee, että ostaisiko tommosen uudestaan, eli onko toi niinku järkevää liiketoimintaa heille, että meneekö ihmiset käyttämään tuota automaattisesti uudestaankin, niin ehkä, en mä nyt sano varauksetta ei, enkä kyllä, niin se on ehkä. Toi 3.5/5 on edelleen nyt näin syömisenkin jälkeen niin ihan oikea arvio tuosta. Käykää kokeilemassa, kerro vaan. Niin, jos se olisi tuossa vieressä, niin ehkä sitten. Niin, sit voisi ehkä käyttää useamminkin. Kyllä tuota vois käyttää. Kyllä tuo ihan hyvää kuitenkin on. 3.5/5 Pirkkalan Fitsa. Kiitos kun katsoit. Moi moi!